Miksi en saa viestejä Moodlesta, vaikka minun pitäisi? Voi olla, että et ole päivittänyt sähköpostiosoitettasi, ja se tehdään näin. Mene tänne omaan Moodleen ja asetuksiin. Valitse muokkaa tietoja. Jos sähköpostiosoitteesi on vanha edu.vaasa.fi, niin viestit lähtevät, mutta ne lähtevät sellaiseen sähköpostiosoitteeseen, mikä ei enää ole olemassa, joten vaihda se tähän uuteen. Eli etunimi, sukunimi, student.vaasa.fi.